Kaikille mä oon Kolossi PPP37. Tänään me kuvataan Kolossi-uutiset ja siis törskeitä kommentteja Tuomas Mannisen kanavalla. Jos joku mun tilaa on lähettänyt niitä. Tää kommentti sitten. Reuman Adventure ei jatku. Ilmeisesti videosta tulee 2 tykkäystä. Täällä on 5 päivää aikaa. Eikä tiistaina. Siis tänään on lauantai myöskin kun tää latautuu. Ja mä kuvan tätä lauantaina. Eikö siis anteeksi perjantaina. Elikkä joo, siis anteeksi perjantaina. Joo, tiistaina. Tää on aikaa. Ja sitten vielä yksi asia. Jee! Me kuvataan vissiin yhdessä video Tuomas Mannisen kanssa lauantaina, eli huomenna, jos mä oikein ymmärsin. Mä en oo ihan varma tosta asiasta. Ja sori, että ei oo tullut videoita. Me yritetään aktiivisemmin maanantaina, tiistaina. Ja keskiviikkona mä lupaan, että tulee video. Joo, ei se olisi. Moista, moi!